Moro kaikki, nyt mennään tänne Purification Chamberiin. Ja tätä ei nyt ole hirveän selitettävää vielä alussa, kun täällä ei oikein voi tehdä mitään, jos ei ole paljon puhdistettua Pokemoneen. Mutta tänne voi laittaa 9 Shadow Pokemonia kerrallaan. Ja nythän meillä nyt, no, meillä on pelkästään Shadow Pokemoneja. On meillä kuitenkin se, mikä, The Diursa. Sitä me voidaan käyttää. Napataan toi Shroomis, mä haluan uudistaa sen nyt näistä, vaikka ikkana täällä. Se pitää laittaa tuon keskelle. Ja sitten sen jälkeen se pitää niinku ton ympärille laitetaan niitä uudistettuja Pokemoneja. Ja sitten ne pitää laittaa semmoseen ai tässä kohtaa mä yritin ottaa tuota Great Ballia tuolta pois ennen kuin mä työnnän sen tonne. Mut en mä sit saanut sitä. Ja se laitetaan tonne ja tossa näkyy toi tempo. Näkyy tuossa vasemmalla, niin sitä kun se nousee, kun saa laitettua niinku superia toisiinsa, että jos sä laitat tuonne ulkokehälle just vaikka Bulbasaurin, Charmanderin ja Squirtleen silleen, että ne on toisiinsa superia silleen myötäpäivään, niin toi puhdistuu huomattavasti nopeammin, et ytään se tempo on niinku ihan nollilla. Et siinä kohtaa kun se napattuu lisää shadoveja, niin noi temmot saa ihan täpöille. Ja nyt ne kertoo, että tota voi käyttää nytten tietokoneelta. Ja sillä voi sitten puhdistaa niinku lopullisesti niitä. Mutta mä en muistanut sitä vielä tässä ja mä en jaksanut lukea tätä tekstiä silloin, kun ne selitti ihan hirveesti. Niin mä käyn tässä jaksossa siellä mikä village oli, niin käyn siellä Relixtonella puhdistaa niitä. Ei noin käskee, että mun... Ne selitti vielä tuohon äsken hirveesti, mun piti leikata se. Käski, että mun pitää hakea toi Datan, on se jätkän nimi. Koska se on se, joka on tutkinut sitä levyä, mikä me saatiin viime jakson lopussa. Lovrina tiputti sen levykkeen. Nyt me pitää mennä tuonne yläkertaan, se on kuulemma täällä. Lähtä etsimään se jäbä, että saadaan ne tulokset. Ja nyt näköjään Mareepin voi purifoida, jos se voi noin sanoa. Mä vähän tutkin tossa, että kuinka monta niitä Cyber-admineja tässä pelissä on. Niin niitä on 5. Josta yksi on niinku niin homo, että mä en yksinkertaisesti viitti sanoa ketään siihen, vaan se on niinku jotenkin niin törkeä. Mun pitää keksiä jotain, että kukakin nästitte. Ja voimme tietysti jotain muitakin juonihahmoja käyttää, ettei niiden pakko Cyber-admineita olla. Ja nyt on 2-kertaa nopeutus, kun mä puhdistan vissiin 3 Pokemonia putkeen. Ootin. Kuinka mehu. Tää oppi feintätäkin ja jotain muuta, että saa useita leveleitä ja ribbonin. Ja ei olla käyttämässä Founduria. Sitten on Gulpin. Se on Mukin jälkeen heti toisena Poison Pokemoneen. Mun mielestä niinku useamman Poison Pokemonin pitäisi olla tällainen. Niinku tällainen kasa jotain. Nää on paljon hauskempia kuin ne niinku käärmeet tai tällaiset. Tällainen. Läjä on paljon hauskempi. Et vielä Mareep, joka taisi saada useamman levelin kanssa. Ja sitten tässä, kun mä aika paljon leikkaan nyt näitä matseja pois, että mä näytän yleensä vaan, että mitä Pokemonen niillä on. Ja jos on joku tärkeämpi jätkä, tai sitten jos sillä on joku niinku tärkeä Shadow, minkä mä otan tiimiin, niin mä näytän vaan sen silloin sen matsin. Ja nyt tää Mareep muuten kehittyy. Se kehittyy näköjään pakosti. Niin kuitenkin olin selittämässä, että miten työ haluaisit, että mä leikkaan näitä videoita. Että näytänkö mä vaan näiltä normaaleilta, millä niinku on mitään erikoista. Niin näytänkö mä niiltä vaan ne niinku normaalit Pokemonit. Et mitä et näytä vaan, mitä ne heittää siihen, että se matsi loppuu. Vaan haluatte sitten nähdä niitä normimatseja. Kun nyt tähän alkuun varmaan on vähän tylsii, mutta mä halusin kuulla teiltä, koska mä en osaa sit päättää myöskään sitä, että koska mä sitten rupean jättämään niitä matseja tähän, että mä, jos te ette niinku sano mulle mitään, mä varmaan leikkaan kaikki pois. Ja tässä on siis tää Carvanha. Nimeksi tulee Bullet Bill. Ja se nähtiinkin jo viime jaksossa se kuva, koska me oltiin napattu se silloin siinä 7 jaksossa, niin silloin se kuva on 8 jaksossa. Mikäli mä aina saan Candyin yhteyden. Ja nytten ollaan Gateon portissa, menen sanoa jotain Gation port, jotain ihan ihme selitystä. Niin käydään hakemassa täältä nää 2 Shadow Pokemonia, mitkä me missattiin. Kun mä halusin, että meillä on joku tiimiläinen, että me saadaan täällä expaa. Mutta nää on kuitenkin jotain 10 levelisiä, niin mitä expaa täältä mukaan oikein saa.
hyvä sekamehu. Nyt on tässä vähän eventti ollut tänään, tai siis Kim Saita, niin tällä viikolla 100 subaajaa, ja sen striimi alkaa tuossa yöllä. Mä aion itse olla alusta, kun Kim pelaa ekana Platinumia, joka on niin kuin mun suosikki Pokemon-peli, niin mun on pakko olla paikalla. Mut mulla on huomenna vähän hommaa aamulla. Mä mennään hakemaan mulle pankkikortti, kun ne mun tiedot pöllittiin, niin mun piti hommaa uusi kortti. Niin haetaan se kortti ja sitten mä käyn ostamassa pari T-paitaa. Mut sitten mä tuun sen jälkeen takaisin, niin... tai sitten perjantaina, kun on käynyt asioilla, niin sitten takaisin sinne Kimi-striimiin. Niin mä aion itse olla nytten torstai- ja perjantain välisenä yönä, niin varmaan niinku 12, eli silloin kun se alkaa, niin yhteen, ei siis mitä mä oikein selitän, niin 12, 2 tai 3, koska mä ajattelin herää 9:00 huomeen. Ja täällä on sitten tää toinen, ja toi on pelottavaa myöntää, mutta toi on nainen, toi kouluttaja, joka on meitä vasta. Hirveen muskeli. Ja mä kävin muuten tuolla Krabi-baarissakin tossa samalla, niin siellä ovella yksi tyyppi halusi otella minua vastaan. Ja sit sieltä alakerrasta taisi löytyä superpotioni, mutta että muuta siellä ei ollut. Että en näyttänyt turhaa. Ja näitä Pokemoneja, mitä mä otan tiimiin, alkaa kohta niinku ropisemaan, kun niinku seuraava paikka, mihin me mennään, siellä muistaakseni sai ton Shadow Pokemonin, minkä mä haluan. Ja sitten heti seuraavasta paikasta on myös semmosen. Heitten tässä pystyy nappaamaan myös villejä Pokemoneja, kun niille jättää syötiksi nemmosia juuston näköisiä paloja sinne. Niin mä aion napata yhden semmosen villin, ja sinne pääsee nyt ihan just näin, ihan kohta. Ja sitten tää datan olikin täällä pihalla, kun mä katsoin, että mä en löyä sitä, niin mä lähdin vaan ajelemaan tonne ja nappaan nuo Pokemonit. Ja pidemmekin tänne oikealle, ja toi datan on, että se ei pystynyt sitä niinku tunnistamaan, että mitä infoa siellä levyllä oli, ja se oli niinku tosi häpeissään täällä. Mut Granne sanoi, että joo, että ei tässä mitään, että laitetaan Rampe asialle, niin kyllä Rampe vietän tonne UNBS niinku TV-studion jätkille, että siellä on Kolosseumista tuttuja tyyppejä. Ne taisi olla Kolosseumissa vielä, oletuskohta mä lopetin kuvaamisen. Niin Kolosseumissa ne jätkät, kenen luokse me nyt mennään, taisi olla vielä niinku pikkukakaroita, tai niinku ei mitään hirveen vanhoja. Mä en siis ole yhtään varma puhunut nyt totta, mutta mä muistelisin, että ne oli niinku aika pieni, mutta nyt tässä ne sitten 5 vuoden päästä oli niinku paljon vanhemman näköisiä, niin kuin pitääkin. 5 vuotta on pitkä aika. Niin ja sitten kun mä olin äsken selittämässä, että on eventti ollut tänään, niin Kim Skyn lisäksi tää Mash Pulp ja Pakke aloittaa tämän, niin ton Silent Zodin kanssa tän Tales of Symphonian läpipeluun suomeksi. Ja ainakin ne videot, mitä ne nyt on jo upannut, joita on ihan älytä, että meikä niinku nauru meikän koko ajan. Saa nähdä sit minkälainen meininki on, kun ne pelaa sillä kaikkein vaikeimmalla vaikeusasteella, että kuinka kauan aikaa niillä menee aina kaikkiin taisteluihin ja näin, kun saattaa kestää hyvinkin kauan. Etten tää oli minä joku portinvartija täällä, mutta että mä en oikein usko sen sanaan, nimittäin Kolosseumissa ainakin poliisit oli tän kimpus koko ajan, että tää oli jonkin sortin rosvo, jos mä muistan oikein. Ja tossa sanoi, että se on mukaan olevina kuin portinvartija. Ja täällä on Pollari, joka bongaa 2 tollaista pahiksen näköistä äijää. Ja jos on Kolosseumia pelannut, niin tietää, että ne on pahiksia. Noin on yhden, tai ne Kolosseumissa oli yhden Cipher-adminin apureita, mutta enää se jatka ei ole Cipher-admin tässä pelissä. Nimittäin se olisi ollut ihan... tai se olisi ollut semmoinen järkevä Cipher-admin, että se olisi niinku ollut helppo nimetä joksi läpi pelaajaksi. Ja nyt tää kertoo, että niiden nimi oli Folly ja Trudly. Ja että ne on pahiksia. Tossa kohtaa mä pidin jonkun paussin, mä vissiin vastasin puhelimeen tai jotain.
Ja täällä, nää kaikki täällä, mikähän tää nyt, tää äsken sanoi, että mikä tän systeemin nimi on, joku Duel Circle tai joku ihan sama. Tällainen, että nää kaikki haluu täällä aina otella, kun tänne tulee uudestaan. Niin mä ottelin nää kaikki ja mä näytän näitten Pokemonit. Tässä ehditään näkee tää yks. Ja mä rupeen leikkaa tähän perään sit toista jaksoa. Ja nytten mä vaihan, tai ekan mä heitän vaan Potionia Bullet Billille. Ja sit mä vaihan ton Svealin tohon tiimin ykköseksi. Tai sit tonne Bullet Billin tilalle. Mut joo, ensi jaksoon. Se on moro.